Jona mietin, kuinka mä katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Jesse Virtanen, matsi Oulussa takana toisti. Aika paljon sama kaavaa kuin eilinenkin, mutta omat maalit jäi tekemättä. No joo, aika saman tapainen peli. Jonkun verran joutui puolustamaan. Tänään ei vaan saanut sitten paikoista maalia. Ja sitten kaverit sai sen verran hyvin paikkoja teki. Tämä nyt luosta näin. Kyllä teilläkin ne omat paikka, niin siellä oli niin kuin sullakin ainakin kertalle hyviä maalitontteja. No joo, kyllä sen pari paikkaa oli, mistä olisi voinut laittaa sisään, mutta se ei nyt vaan. Ei vaan tänään mennyt sisään, että ei tässä nyt auta sitten liikaa ja kuitenkaan murehtimaan, että tiistaa on taas tärkeä peli. Niinpä, ja pelit on sujunut nyt hyvin kuitenkin tässä koko ajan, että just katsoisin jonkun tilaston, että olette viimeisen kuukauden aikana liigan toisiksi paras joukkue, ja aika paljon on pelattu kuitenkin viimeisen kuukauden aikana. No joo, nyt on viimeisen kuukauden aikana ihan hyvin otettu pisteet, että nyt täytyy vaan pystyä seuraavan kuukauden tai vajaan kuukauden aikana ottaa kans niitä pisteet samaan tahtiin, että päästään sen kympin joukkoon. Nimenomaan kaikki on vielä avoinna, ja sama rata kun jatketaan, niin tällä pelillä olisi voinut jotain muut joukkueet vastaan tulla kolme peliä. Kyllä, siis totta kai ei tässä ole täällä murehtimaa, niin kuin mä aikaisemmin sanoin, että kyllä tässä täytyy vaan jatkaa sama rataa ja ehkä joka parantaakin vielä, että kyllä täällä joka jätkä uskoo, että kympi joukossa ollaan runkosarjan lopussa. Juurikin näin, ei mitään. Kiitoksia ja pitkä kotimatka edessä, niin siihen sitten pienet palautumiset viikonloppu ja maanantai aikana seuraavan peli. Kyllä, just näin. Ei mitään, kiitos. Kiitos.